Ollaan Helsingin Jokereiden treeneissä ja treenien jälkeen käydään kyselemässä vähän Semir Ben-Amorin mietteitä. Semir, kaikki varmaan tietää sun roolin tuolla kaukalossa, että oot semmonen, että et pahemmin taka-askelia ota, mutta entäs tuolla pukukopissa, että mikä se rooli siellä sulla on? Sellainen mukava vähän veemäinen siellä jätkillä ja kuittailija sellainen. Kyllä mä henkeä yritän pitää pystyssä. Sellainen puoliveemäinen äijille. Hyvässä mielessä siis. Joo, ketkä siellä teidän kopissa tällä hetkellä on sellaisia suurempia tunnelman nostattajia tai? No siellä on Ainiemi on hyvä, koko ajan äänessä höpisee. Väänäsen Ossi on tietysti kapteenina. Ja kyllä meitä siellä on, jotka pulisee. Jotkut pulisee turhaa, kuten minäkin, ja jauhaa kaiken maailman sontaa, mutta enemmän niinku, kyllä siellä on hyvä henki on kopissa. Kyllä siellä niinku paljon äijä puhuu ja sehän siinä onkin hauskaa. Kuka on teidän jengin DJ? No se on nuori poika Pulva, se laittaa noin, se soittaa 2000-luvun teinipoppia koko ajan. Ja se ihan hyvin, se on nuori poika ja vähän menee jo. No mikä sun oma musiikkimaku on? Meneekö se just siihen samaan 2000-luvun teinipoppiin? No ei se mene, mä olen kyllä kaiken ystävä, mutta ei toi ihan toi tällainen teinipoppi kumminkaan uppaa, että ei sillä ihan teknomea oikein. Mutta kyllä mä muuten ihan kaikki uppaa, että ei ole niin väliä. Joo. Onko sulla mitään tällaisia taikauskoisia tapoja ennen matseja tai treenejä, pitää pukea varusteet tiettyyn järjestykseen tai jotain vastaavia? On niitä muutamia, mutta mä yritän niinku pitää ne mahdollisimman pieninä. Et jos sinne alkaa miettiä, niin se menee ihan älyttömän. Kyllä niitä sellaisia pieniä, joita kun on pelannut jo monta vuotta, niin sitä sitten vaan tulee tapaa. Ja enemmän se on tapa kuin niinku taikauskoa. Entäs sitten niinku noilla pelireissuilla, niin mitä te siellä duunailette bussissa? Puhutaan kaiken maailman elämästä ja kaikkea turhaa. Siis ei itse asiassa ei mitään järkevää. Aika niinku väsyneitä juttuja meidän loppupeleissä on, että me ollaan kyllä mieleltä aika nuoria. Ihan, siis hauskaa se on niinku pääasia, että sitä tässä niinku yrittää. Et kumminkin, että vaikka peleissä menee vähän heikommin välillä, niin sitä pitää niinku kumminkin yrittää pitää hauskaa. Jos sitä tuo naama norsuveellä paineskelee, niin se ei johda mihinkään. Kyllä se pitää niinku kopissa yrittää pitää hauskaa ja jutut olla vähän ala-arvoisia, niin siellä vähän vanhemmatkin pelaat alkaa nauraa. Ja kyllä se on se mun mielestä se ykkösjuttu tuolla kopissa. Sitä just itsekin yrittää siinä olla äänessä. Ja jutut on välillä just sellaisia, että jengi ei jaksa kuunnella, mutta ei se mua haittaa. Itsellä on hauskaa, se on vaan asia. Niin. Löytyykö jengistä jotain tällaista, kuka eniten tykkää tehdä jotain käytännön piloja? Tuleeko mitään mieleen? No, se on itse asiassa minä, mutta ei saisi paljastaa. Paljastaa joku? No ei, mulla on niin liikaisia juttuja, että mä voi kertoa niitä. Voit sä? Ihan vapaasti, rohkeasti vaan. Ei mulla ole siis mitään ihmeellisiä. Mä laitan kaikki kepposia aina kaikkeen dedeihin. Ja nyt mä itse asiassa paljasti kuka se on, mutta mä oon sen saanut vaalittua jo pari kuukautta, että sitä ei kukaan tiedä. Mä laitan kaiken maailman juttuja kaikkialle. Silloin kun se onnistuu ja sä saat pidettyä se silleen, että kukaan ei tiedä kuka se on, niin mun mielestä se on paras silleen. Siihen mä aina itse pyrin. Loppuun asti vaan syyttämänä, niin kiistää. SM-liigan paras tuomari. Niin. Helsingin IFK. No se on mun kasvattiseura. Hannu Jortikka. Se on. Niin, se on kulman takana. Siis se on ihan yksi valmentajista. Ei siinä niinku mitään. Niitä on. Tulee varrella vastaan aina. Ei se mitään ihmeellisempää. Kanadamalia. No se on suuri tavoite. Unelma. No sanotaan nyt se Kanadamalia vaikka nyt. Pitäisi joku haaste heittää sulla vielä. On paikallispelit. Montas matsia on vielä IFK vastaan? Ainakin 4. Onks mä niin paljon? Ainakin. Sitten on vielä, jos on se tasaus, jos valitsette IFK-vastustajaksi tai toisinpäin, niin sittenhän niitä on enemmänkin. Niin me päästään ekana valitsemaan vai? Niin, todennäköisesti. Joo. Katsotaan. En mä siis, mikä on haaste? Jos teet maalin, niin mitähän mä voisin luvata tekeväni? Ottaa Semir Jokerit tatuoinnin johonkin. Ja jos sä et tee maaliin, niin sä annat mulle teidän tai sun mailan nimmareilla. No se käy.
Semir jokeritaan tuolla. Katsotaan minkälainen siitä sitten tulee. Mä lauan huomenna 50 kertaa.